Vittu, nyt meni hermot tähän paskaskaalaan, saatana. Ho. Meni hermot tähän paskaskaalaan. Oi, jos tällä 156 olisi tullut joku parempi bussi kuin tollanen vittumainen paskaskaala, josta minä en yhtään tykkää. Perkele. Miksi tuli tällainen vittumainen paskaskaala? Tää bussi on ihan perseessä, tämä Veolian paskaskaala. Kaikki nämä Veolian uudenmalliset deliskaalat ovat minun mielestäni ihan paskoja. Miksi tuli tällainen paskaskaala seutulinjalla 156 saatana? Oi ei. Tossa meni joku parempi skaala, se on paljon parempi kuin tämä paskaskaala. Ja tossa meni joku Ikarus, joka on paljon parempi kuin tämä vittumainen paskaskaala. Perkele, miksi tuli tällainen paskaskaala? Hei, seutulinjalla 156 saatana. Ollaan nyt muuten matkalla Espoon keskukseen, mutta ei tullut mitään vanhaa bussia. Perkele, miksi ei tullut mitään vanhempaa bussia kuin tällaista paskaskaala tai parempaa bussia kuin tällainen vittumainen paskaskaala? Perhana. Miksi kulkee tällaista paskaa seutulinjoilla 154 ja 156 saatana? Miksi Veolialla on tällaisia paskaskaaloja? Tässä on ihan huono ääni. Se on ihan vittumainen ääni tässä paskaskaalassa. Ja täällä haisee ihan paskalta tästä bussista. Ja nyt tää bussi tööttäis perkele. Saatanan paskaskaala. Mä inhoan oikeasti tätä bussia. Tää on ihan perseessä. Tämäkin tööttäis sekin vielä. Sekin on yksi syy, miksi minä, se ei ole syy, mutta tässä bussissa haisee ihan paskalta. Se on juuri sen takia mä tykkään, että tämä on ihan paskabussi. Ja tässä on huono ääni ja nämä ovat ihan paskoja, nämä Veolian uudenmalliset deliskaalat. Tää on ihan perseessä tää bussi. Miksi tuli tällainen paskaskaala linjalla 156 perkele? Oi vittu. Tossa menee 103, toi on jollainen Volvo 8700 LE, eli toi on paljon parempi kuin tämä paskaskaala. Perhana. Käy hermoille tällaiset paskabussit perkele. En kestä tällaista paskaa. Oikeesti. Tossa menee 106, toi on tällainen Carrus City LT, eli toi on paljon parempi kuin tämä paskaskaala. Ja toi on tällainen paska Volvo linjalla 102T, sekin on yhtä vittumainen kuin tämä paskabussi. Perhana. Käy hermoille tällaiset paskabussit oikeesti. Oi jumalauta. Ois tuli joku parempi bussi kuin tällainen paskaskaala. Vittu. Siis oikeesti. Vittu. Ihan perseessä tää bussi. Oi jumalauta. Käy hermoille tällaiset paskabussit. Perheleet. Vittu. Jumalauta. Jatketaan harjoituksia nyt. Vittu.